täysin yllätys. Joku ehkä kuulikin vähän tunnaria, joku ehkä tunnistaa Rootmarker-lippuja. Pääset pelaamaan tänään tähän Amazing Racea. Mutta ei hätää, ei tarvitse juosta tuolla Helsingin loskasilla kaduilla, ei tarvitse sotkea menkkejä, tukkaa, katkoa korkkareita. Eli pääsette kilpailemaan pienryhmissä. Eli me jaetaan teidät 5 ryhmään, jotka kaikki saa täältä omat bandanat. Eli meillä on vähän vaaleanpunaista tiimiä, liilaa tiimiä, oranssia, vaaleanvihreitä ja vaaleansinistä tiimiä. Ja nämä tiimit tosiaan kilpailee toisiaan vastaan. Eli kukaan ei voita yksin, kukaan ei pelaa yksin, kukaan ei nollaa tänään yhtään yksin. Ja tehdään ja koetaan yhdessä. Mutta tässä pelissä pääset tosiaan matkaamaan ympäri maailman yhden pöydän ääressä. Ei ollut hevosen selässä. Ei ollut hevosen selässä. Minä tuosta lapun päältä. Antakaa heille aplodit tähän. Ja sitten annetaan aplodit, tää oli oikeasti tiukin kisa, mitä mä oon pitkään aikaan nähnyt. Eli aplodit oransseille, neljässä ja vihreille, lohkosukulalle. Hei, tässä kohtaa me kiitetään pelistä. Teillä on ilmeisesti ruokailua,